mietitään tapahtumia ja muuta, niin joulunpyhinä nämä ensimmäisen kerran, niin pesäpallon unta, missä valmistauduin ensimmäisen lajiharjoitukseen, niin mun loukkaantumisen jälkeen. Ja sekin oli vähän koominen, että siinä oli vanhoja tuttuja pelikavereita ja unohtui kengät ja mailakaan oli hukassa ja muuta, että se oli ihan härdeliä, mutta kuitenkin huomasin sen, että Alitalta on tehnyt niin kuin töitä ja nyt tuli eilen ensimmäiset lajiharjoitukset ja tänään tutkaan lyönnit ja ihan siis muutama kilometri ollaan jäljessä, mitä löin viime syksynä, että positiivinen yllätys kaikin puolin ja kuitenkin huomaa, että oli iso asia, niin osua siihen palloon. Tänään meillä oli harjoituksessa semmoinen pelinomainen ykköstilanne harjoitus, missä tempo oli niinku semmoista pelinomasta, niin kyllä huomasi, että ei ole valmis siihen, että liian nopeeta on, mutta sitähän se on monesti aina muutenkin niin ensimmäiset pelit, että en mä sitäkään näe sillä tavalla, että kyllä mulla pää kestää, että jos ei onnistumisia vielä tule, niin ymmärtää hyvin sitä. No siis ensimmäisen leirin ensi sanat voi melkein sanoa sen, mitä Vuotarin Mikosta tuli mieleen, että se arvostus kumpui sieltä itseä kohtaan ja se oli tässä tilanteessa semmoinen, mitä ehkä kaipas eniten. Ties itse tai pelkäs omaa vajavaisuutta niin sanotusti niin tämän sairauskohtauksen jälkeen. Mutta kyllä niin kuin keskustelut, mitä Mikon kanssa on tullut käytyä, niin tykkään itse puhua ja kaikin puolin loistava hemmo ja rauhallinen ja tykkään todella paljon. Hyviä harjoituksia on ollut. Toivotaan hyvää kesää. Tässä on nyt syntyjä syviä ja kaiken näköisiä tullut mietittyä, että syvemmät ajatukset nyt tämän oman sairauskohtauksen jälkeen. Että varmaan jonkinlaista rauhallisuutta tullut ja yhdenkin huomasin tässä syksyllä, että vaikka oli periaatteet sovittu Kiteen kanssa, mutta ekalla leirillä, kun tämä konkretisoitui tämä sopimuksen allekirjoitus, niin se oli ihan huima tunne, mitä niin kuin sisällä tapahtui sitten loppujen lopuksi. Että tuli tavoite, minkä eteen reenata ja se energiapiikki, niin tuntui, että mä jostain miksi sitä nyt sanotaan, mutta jostain unesta heräsin ja sitten oli taas niin kuin elon tiellä niin sanotusti, että se oli mieletön tunne, että on tässä tunnereaktioitakin ollut aika moisia, niin ala kuin ylä ja tämä oli ehdottomasti yläpää reaktio, tästä on hyvä jatkaa.